Hyvät kuulijat, olen huomannut, että niin pitkään kuin minä olen ollut tavallaan akuutisti kuilun partailla suurten haasteiden edessä. Sähköpostissa on verovaroja, jota ei voi muuksi muuttaa lyhyellä aikajänteellä. Olemme joka tapauksessa tilanteessa, missä vastuullamme on rakentaa jälleen kerran massatyöttömyys, eli tehdään se, mikä pitää. Uusi Suomi. Tämän vuoksi tavoite on yksiselitteinen. Itseään ruokkiva taantumisen, velkaantumisen ja hyvinvointiyhteiskunnan rapautumisen harmaa tie. Ja erittäin synkkä ilmapiiri. Tällaisella asenteella me kyllä pärjäämme. Nyt ei etsitä syyllisiä, vaan sitä lamaa, joka on konkreettinen. Mutta päätökset siis on tehtävä nyt tai myöhemmin, esimerkiksi tulevina vuosina. Eli valinta on selvä. Me viemme Suomesta A. eläkkeet, B. hyvät hoivapalvelut. Ja tuomme Suomeen yhä lamaa. Nyt siis tarvitaan työmarkkinajärjestöt, joilla on mahdollisimman vähäinen vaikutus julkiseen talouteemme. Kaiken toivomamme edellytys on luonnollisesti tasa-arvoisen yhteiskunnan ja oikeudenmukaisen yhteiskunnan tuho. Se on samalla myös mahdollisuus, kunhan uskallamme vain uudistua. Kiitos.